jei tiulis goggelis. Se on Leuka täällä, morjesta. Maanantai, kuulkaapa hyvät henkilöt, uusi viikko on alkanut viimein. Ja kyllä me tänään avataan luukkua 18. Eilen oli West Coast ja hädin tuskin olen siitä jo tässä kohtaa maanantaita toipunut. Kun hyökätäänkin sitten 18. Katsotaan, että oliko se nyt eilen West Coast vai ei. Olihan se. Tänään toi. Se on näköjään helpompi toisen luukun kautta. Ja nyt on iso tölkki. Eilen oli vähän niin kuin siinä tässä. Olisiko nyt jo parempaa vai mennäänkö vielä alemmas? Hei, nyt on arbusto. Ei ole totta. Ja nyt on smoothie soureille. Onko vahva vai onko mieto? Viitonen. Se on aika semmoinen stabiili, mutta Topolle terveisiä. Tämä on varmaan Topon mieleen taas. Mutta nämä on sellaisia kaljoja oikeasti, mistä meikäläinen tykkää ja rankeuta. Täällä on sen verran kylmä, ettei ole mitään järkeä mikään tuossa saunalla maistamassa tätä. Nyt heti, asap, moi. Ihan huikeita nämä arpuksen sourit ollut. Näillä on sellaisia tipoja, jotka on ollut ihan hirvittävän makeita. Joskus Fuken Birramanias maistelin, mutta tuota... Nyt testataan sitten tää. Tää on siis Mangor. Tää on varmaan sellainen kunnon kiisselikalja. Joo, nyt joku huomasi, että en olekaan saunalla. En tosiaan ole saunalla. Siellä on ihan hiton kylmä. Nyt maanantailla saunaa yleensä lämmittelen. Mutta näköjään liiterin kyllä. Tää tuota pirskautti pitkin naamaa ja paitaa tätä settiä, mutta ei se mitään, nyt se on auki. Ja ei vitsi, mikä, katsokaa nyt mikä kiisseli tää on. Ei hitto, tää on tomaattimeu. Katsokaa nyt. Tää on kalja, hei. Tää on olutta. Tässä lasissa on olut. Se on kaljaa, se on bissee. Ei se kaljaa, kalja ja oluen ero on itse asiassa se, että kaljassa ei ole humalaa olua. Se on, olut voi olla alkoholitonta tai todella vahvaa, kalja on alkoholitonta tai hyvin mietoa. Mutta se on ihan kuin tomaattimehu, saakeli. On raju tuoksu, kyllä on souro. Joo, on se bisse. Körkeen paksu suutuntuma. Tää on niin kuin sellaista vanhaa kunnon kiisseliä, hedelmä, marja kiisseliä, jotain tommosta. On se pakko uskoa, kun se tulee kaljakalenterista, että se on bisse, mutta ei se niin käsittämätöntä. Oliko toissapäivän, kun tuli se ihan huikea tuota toi Pyhästen se 11.5 tumma. Se oli se, en muista sen nimeä enää, mutta se oli se tuolla maitosokerilla makeutettu stautti, siis ihan törkeä suklaali. Niin tää on niinku samaa tavaraa eli olutta, mutta ihan täysin erilainen. Heti tulee semmoista kunnon hedelmäsettiä, hedelmäsouria, hedelmää. Mutta sourina, tää ei oo kovin souri kuitenkaan. Makupuolelta niin ehdottomasti saisi olla happamampi, mutta on ihan järjettömän paksu. Siis lasikin jää ihan tommoseen mäihää tästä. Siis tommonen paksu mäihä jää tonne reunoille. Tää on niin ihan naurettavan helppo juoda. Mie en pysty juomaan alkoholijuomia nopeasti. Jotkut vetää ykkösen ihan mitä vaan. Mie en pysty sellaiseen. En tiedä mistä se johtuu, en ole kyllä pitkään kokoinen, mutta tää menis kyllä. Mut en vitti kokeilla siksi, koska tää on taas niin törkeän hyvän makusta. Ei saakeli. Mitkä hedelmät? Ainut puute on se, että lisää happamuutta. Tässä ei ole minkäänlaista oluisuutta. Kun nyt sanotaan näin, että ja siis joku sanoi, että en tykkää oluesta, koska kaikki olut on pahaa. Niin, tota kun maistat, niin ei ole pahaa. Ei tää voi olla, tässä ei ole mitään, mikä muistuttaa tavallista olutta. Mikä on tavallista olutta, hyvä kysymys. Mutta tää on hyvä, tää on ihan törkeän hyvä kiissuli. Itse asiassa toi alkoholi ei tuo tähän mitään, eli toisaalta jos tois alkoholiton, niin tää voisi olla tosi lepsu, mutta sanotaan, että semmonen 6-7 pinnanen ja reilusti lisää souria, niin tää ois 10 kalja. Nyt päästään 8.30, mutta on tää silti ihan tajuttoman hyvä. Ihan tajuton. Näin mennään. Kiva Jusko, katsellaan miten se huominen luirasee sieltä luukusta, miten tulee, mutta nyt alkaa viikko hienosti. Kiitti, moi.